Kiitos Pia. Todellakin RAI-tiedolla suunnistetaan kohti sitä tavoitetilaa, sitä tähteä, joka tuossa mutkittelevalla polulla häämötti. Pari kysymystä herää mulla heti. Yksi oli se, että tuossa on tarkoituksena selvästikin löytää niitä ihmisiä, niitä asiakkaita, jotka tavalla tai toisella kykenee nykyistä paremmin toimintakykyisen arkeen kotona. Ja nyt RAI-arvioinneissa on mukana tämä asiakkaan ilmaisemat tavoitteet, ja siitä muuten sanon, että Eksoten Merja Tepponen on ollut yksi niitä tulisieluja ja lipunkantajia tämän teeman tuomisessa. Niin millä tavalla tämä on teillä käytössä? Siis mitataanko, seurataanko sitä? Se oli Riitan esityksessä mukana yhtenä seurattavana asiana, että kuinka paljon asiakas ilmaisee tavoitteitaan. Niin. Joo, kyllä seuraamme sitä. Nyt en tästä ehkä voi sanoa ihan suoria lukua, mutta... Ei, lukujahan ei paljon olekaan vielä. Joo, eli siellä, jos mietitään sitä, myös sitä osallistumista sitten itse siihen arvioinnin tekemiseen, niin ehkä meillä kotihoidon puolella on vielä enemmän siinä kehitettävää, mutta että sitten asumisen puolella taas tietysti siinä ollaan samoissa tiloissa, ja meillä ei ole mobiilissa käytössä kotihoidossa, eli se on varmaan sitten semmoinen, että sitä saisi vielä sinne lähemmäs asiakasta. Mutta se puoli, että hoitaja uskoo asiakkaan kuntoutumisen mahdollisuuksiin, varsinkin jos hänellä on toimintakyvyn osalta hyvinkin voimavaroja jäljellä. Tämä on kiinnostavaa. Ja osoittaa hyvää esimerkkiä siinä, millä tavalla sitä RAI-tietoa voidaan varsin käytännössä soveltaa siihen organisaation johtamiseen kohti sitä tavoitteellista toimintaa. Kiitos Pia. Meillä nyt on ollut kolme esitystä. Odotahan Pia hetkinen siinä. Nyt kun tämä tilanne on hieman toisenlainen, niin mitäs jos tuli sitten Rauha ja Riitta ja kaikki kolme esittäisitte toisillenne jonkin kysymyksen, jonka nämä esitykset herätti? Tuutte tänne, niin sitten tuo mikrofoni on tuossa helposti saavutettavissa. Olkaa hyvä. Keksikääpäs. Meidän pitää nyt toisillemme esittää kysymys siitä esityksestä. No, mä voin aloittaa. Te molemmat toitte esille tuossa esityksessä sen, että kuinka pitkäjänteistä tämä RAI-tiedon hyödyntäminen on siellä käytännössä. On se sitten millä tasolla. Niin oikeastaan, kun nyt aloittaa aika paljon uusia RAIn käyttäjiä, niin mikä viesti teillä on sitten, joka ihan on siinä ihan käyttöönoton alkuvaiheessa, että kun te olette kokeneita, teillä on pitkä tie jo siitä, että miten teidän organisaatioissa hyödynnetään RAI-tietoa, on se sitten asiakastuessa tai johtamisessa. Niin mikä viesti? Ja ihan konkreettisia. Joo. Ihan niin kuin Piekin toi esityksessään esille tämän, eli RAI-roolien merkitys siellä niin kuin organisaatiossa ja ne avaamiset ja ne vastuut ja ne tehtävät siellä. Eli että jokainen tietää, mikä on omahoitajan tehtävä ja tämä itseohjautuvuus, että jokainen kotihoidon omahoitaja pitää huolta siitä, että asiakkaiden arvioinnit ovat ajantasaiset, että hän tietää, mitä häneltä odotetaan, kun taas sitten tämä
RAI vastaava, tiimin RAI avainosaaja tietää, hänelle annetaan aikaa kuukausittain esimerkiksi tarkastella niitä arviointien luotettavuutta. On hyvin tärkeää, että lähiesimies valvoo tehtäviä, seuraa, että siellä arvioinnit tehdään. Ja totta kai sitten koko organisaation johto, eli se koko johdon tuki ja se ymmärrys siitä, että RAI-arviointi ottaa aikaa ja se on, se ei ole hetkessä tehty, me halutaan luotettavia arviointeja, että tämä vaatii sitoutumista ja osaamista organisaation joka portaalla. Kyllä, eli olisin myös sanonut just siitä, tai tavallaan mikä meillä on se kokemus, niin kun tulee se uusi RAIn käyttäjä ja tavallaan aloittaa ihan nollasta, niin se ensimmäinen koulutus, niin se on aika merkittävä, että millä tavalla sitä asiaa tuodaan esiin ja ettei tapahdu niin, että sä, vaikka säikähtää sitä tai kokee sen vaikeaksi tai niin poispäin, vaan että siinä lähdetään sitten, se pitää tuoda se sellaisella tavalla ja sitten, että pitää olla ne tukihenkilöt, keneltä kysyä ja sitten tuo resurssointi on tärkeä siinä. Mutta olisiko siinä sitten niin kuin apua siinä kohtaa, kun ollaan siinä käyttöönoton ihan siinä alkuvaiheessa, että niin kuin mietitään eri henkilöiden niin kuin semmoista tehtäväkuvaa, että kuka on sitten se, että mitä siinä käyttöönottomallisessa on yritetty niin kuin tuoda sitä, että on tämmöinen RAI-koordinaatioryhmä, joka niin kuin vastaa kaiken niin kuin sitä kokonaisuudesta, ja sitten olisi tämmöinen RAI-koordinaattori, niin kuin Riitta, nyt olet siellä Pirkanmaalla, joka olisi sitten myös semmoinen tukihenkilö, joka ja myös mahdollistaa sen tiedon käytettävyyttä. Ja myös sitten se, että kuinka tärkeä rooli on yksiköiden RAI-vastaavilla. Ja se, että varsinkin tämmöisessä niin kuin alueellisessa käyttöönotossa, niin mä kehotan kaikkia, jotka suunnittelee tällä hetkellä tämmöistä niin kuin alueellista käyttöönottoa, että älkää pilatko kiireellä. Antakaa aikaa siihen hitaimpienkin kuntien prosessoida sitä ajatusta ja luokaa sitä yhteistä ymmärrystä ja sitoutumista siihen asiaan ja nähkää ne hyödyt. Eli tutustukaa asioihin. Ja tässä tosiaan voi kyllä mainostaa sitä THL-verkkokurssia, että se on ihan hyvä semmoinen lähtökohta. Onnistuitteko Riitta ja Pia myös jo esittämään kysymyksiä, vaikkapa rauhalle tai toisillenne? Joo. Miten tuo sanoisi? Me mentiin nyt enempi tästä näkökulmasta, että mitä kun he ovat käytännön kokemuksia omaavia ihmisiä ja mitä on se käyttöönotto, että mitä on niin kuin uusille käyttäjille semmoista tukea ja viestiä? Kiitos. Nämä kolme esitystä oli varsin vahva osuus sitä, miten RAI-tietoa voidaan organisaatioiden johtamisessa, vanhuspalvelujen kehittämisessä hyvinkin konkreettisesti viedä eteenpäin.